Istun suihkun lattialla, kuumaa vettä, oksettaa. Oksennuksen mukana psyyke paluu lattia kaivoon, kylmää vettä, itkettää. Ja mä mietin, että ei kukaan opettanut miten pysähdytään, mutta opin sen, että kalja on hyvää. Ei kukaan kertonut miten käsitellä vihaa ja epätoivoa, miten kuunnella itteensä, miten purkaa sisälle kertyvää raivoa. Mutta ne kertoi, että kaikista kovin jätkä on se, joka rikkoo eniten rajoja. Eikä kukaan hyväksy kaikessa epäonnistuvaa pientä Mikkoa. Ettekä sitä rajoita tai pakota. Se tekee aina mitä haluaa. Tarpeeksi kun sekoilee, niin ehkä joku tajuaa. En oo pelkkä pelle ja epäonnistuja. Vaikka vaan pelleilen ja en tuu onnistumaan. Ja mä mietin, että miten tässä kävi taas tällä tavalla. Mä toistin ne samat virheet ja on taas kerran pikkusen hajalla. Pienenä opittu, pojat on poikia. Ainahan sitä on juotu. Juotu niin, että perhe pakenee pakkaseen. Juotu niin, että sammutaan lumihankeen. Juotu niin, että saa nuorena nimen hautakiveen. Ja mä lupaan itselleni, tästä jos selvii, niin tästä eteenpäin vietä vaan päiviin selvii. Ja miten sitä iltaa tulikaan taas vietettyä. Ja mitä kaikkea sitä tulikaan taas vedettyä. Utelias luonne, mitä sitten kokeillaan. Kaikenlaista sattuu, kun sekoillaan ja mokaillaan. 150 baarikaveria, ainahan me moikkaillaan, vaikka en tunne niistä ketään. Hyvät keskustelut aamuyöllä, mutta mistä pituusta me edes olevinaan keskustellaan? Ei lopeteta vielä, olisiko mitään enää kellään. Tuhoutunut myrkytystila, ainut tapa miten pystyy ylipäätään kyynelehtiin. Se on aika säälittävää ja surullista, niin kuin sekin, miten sitä taas itteensä petti. En mä osannut muullakaan tavalla olla olemassa. Isänsä poika ei ollut tunteitansa kohtaamassa. Ei se pyytänyt apua, vaikka oli jo uppoamassa. Hammasta purraan. Kyllä tää tästä. Se oli se riehakas poika, 11-vuotiaana vetämässä Lapin kultaa lasipullosta sormet jäässä. Se iältään melkein aikuinen, joka katsoi kerran aamulla peiliin ja tajus, että tää meinas olla tässä. Mulla kävi hyvä tuuri, huo vielä ylipäätään hengissä. Kaikki ei oo niin onnekkaita. Yksi harkitsematon teko, yksi päähän pisto, yksi virheliike, eikä sitä toiselta puolelta oo enää paluuta. Ison siivun tästä meikän tarinasta on ollut enemmän tai vähemmän päissään. Ja se sisäinen lapsi syliä vailla huutaa hädissään. Anna turvaa ja lempeyttä eikä enää päihteitä lisää. Ja mä makaan suihkun lattialla. Ei madolla oo selkärankaa. Ja madon elämä on niin vitu rankkaa. Uhriutuminen toimii aina. Se on hyvä syy jatkaa. Ja ehkä, jos ottais pari ja jotkut nopeet, niin vois olla taas illalla hetken hauskaa. Vois olla vitsikäs ja komee, sekä riehakas ja rohkee. Missä vaiheessa se meni sillä tavalla pieleen, että ollakseen kokonainen joutuu jotain helpottavaa nieleen? Perjantaina mielihyvää, vaikkei enää jaksas. Maanantaina miettii, kuka nää laskut maksas. Ei osaa rauhoittua, vaikka menis luita paskaks. Ihmisenä olemisen taakka, se on niin kovin raskas. Mähän lupasin itselleni, että ihan varmasti nyt skarppaan. Jos vähän ote lipsuu, niin hei, ei se on niin tarkkaa. Voi mua, antakaa jotain reunoja pehmentävää, säälikää mato parkaa. Se puhkee niinku heliumpallo, joka taivaalle ylös karkaa. Heti kun tästä selvii, on vastuuntuntoinen aikuinen ja mietin tosi tarkkaan ne seuraavat liikkeet, mutta sitä ennen pitää vielä oksentaa ja itkee.